Terve kaikki! Tässä ihanassa tunnelmallisessa videossa mä näytän teille, miten tehdään helposti sammalkranssin pohja. Ensiksi notkistele pajunoksia, että ne taipuu paremmin. Taivuttaa 2-3 pajunoksa ensimmäisen kehikkorenkan ympärillä. Lukitse pajunoksat pohjarenkaaseen ohulla pajunoksalla. Kiinnitä sammal pajukehikon puuvillalankalla. Alussa lisää sammalta isoissa erissä, ympäri pyörittäen. Kiristä lanka jokaisen kierroksen jälkeen niin, että renkasta tulee tiivin napakka. Loppuvaiheessa lisää sammalta pienissä erissä. Pyörittä lanka kehikon ympärillä niin paljon, että kranssista tulee tasapaksu. Kiitos kaikille teille huomiosta ja nähdään taas.